No niin, katsojat, tervetuloa jälleen kerran uuden 4K Ultra HD-arvostelun pariin. Ja tänään puhumme Apassin kanssa sitten tämmöistä elokuvasta kuin The Golden Child, joka on sitten Vinegar Syndromen VSU, eli Vinegar Syndrome Ultra-sarjan julkaisu numero 12. Joo, Suomessahan se julkaisi muistaakseni Paramount. Paramount on Joo, ja Kultainen lapsi. Ja jos puhutaan ihan VHS-ajalta, niin silloin se oli Esselte homevideo. Joo, ja ohjaajaksi valikoitu, mikäs tää nyt oli? Michael Ritchie. Michael Ritchie. Joo. Tosiaan mies, joka on siis ohjannut muun muassa Fletchit, eli tämän J.V. Jamesin tunnettu komedia-franchise-tuote. Molemmat jaksot. Kyllä. Ja sitten oli myös Chevy Chaseille semmoinen elokuva kuin Cops ja Robertson. Joo, eli siinähän oli se Tango and Cash -legendaarinen pahis. Jack Palance. Joo, Jack Palance. Onko sä ikinä nähnyt sitä? En ole. En mä. Mutta siis ne kannet on kiinnittänyt mieleen. Siis siinä on kaksi sellaista näyttelijää, jotka on niinku, tietynlaisia kulttisuosikkeja. Mä haluan kyllä nähdä. Pistäkää katseet palautetta, onko Cops ja Robertson hyvä film. Mutta me puhumme nyt tästä elokuvasta. Tosiaan Kultainen lapsi sitten ja vuosi 86. Ja tosiaan näin. Ja tässähän on sillä lailla käynyt, että Eddie Murphy oli tehnyt Beverly Hills Cop just. Ja nyt se etti sitten pitkään uutta projektia sitten. Ja jostain syystä sitten tämä Golden Child-käsikirjoitus oli kaikkien mielestä niin kuin tosi kiinnostava. Joo. Eikö se ollut niin, että toi Mel Gibsonikin oli kiinnostunut? Mel Gibson ja George Miller muun muassa, että niinku näille tätä ekaa tarjottiin. Joo. Ja sitten tuli semmoinen kaveri myöskin mukaan kuin John Carpenter, mutta Carpenter, että hänellä on tämmöinen toinen leffa kuin Säpinä ja Chinatown, joka ilmestyi samana vuonna. Ja onpas samaa genre. Kyllä joo, ja siis tää vähän niinku tulee mieleen tästä leffasta siis sillä, että vähän niinku, onko ollut Hollywoodissa joku tämmöinen viehätys siihen aikaan niinku tämmöiseen itämaiseen niinku kaikkeen niinku, jos mietitään joku, sanotaan vaikka edellisen vuoden tai 84 vuoden Indiana Jones ja Tuomion temppeli. Karate Kid. Idän lohikäärme, näin. Vähän niinku buumi on ollut kyllä tässä. Joo, Aasia mystisyys. Joo, mutta ilmeisesti Eddie Murphyn huomioon tähän tarinaan kiinnitti se, että se oli vähän erilaista, mitä se oli tehnyt. Ja siis tämähän on vähän tämmöinen niinku Indiana Jones-mainen. Tässä voisi saada semmoisen niinku indimäisen seikkailun kyllä. Ja siis juonihan on sitten sillä lailla, että tässä, että Eddie Murphy on se joku Chandler-niminen yksityisetsimä, joka sitten etsii lapsia. Ja sillä on semmoinen keissi meneillään ja tämä ikävästi löytyy sitten kuolleena tämä kyseinen lapsi siinä. Ja sitten sen pikkuhiljaa sen niin johtolangat sitten vie tämmöisen porukan perään, joka on kaapannut näitä lapsia ja myynyt sitä jollekin kiinalaisille tyypeille tai aasialaisille tyypeille. Ja takanahan löytyy sitten semmoinen kultti. Ja sitten Eddie Murphy, tämmönen streetwise, vähän niin kuin Beverly Hills Cop -kylttä äijä, niin joutuu sitten vähän niin kuin omaksuun uusia niin kuin todellisuuksia maailmasta, eli on niin kuin tämmöistä itämaista filosofiaa ja on oikeasti legenda, eli tämmöinen kultainen lapsi, joka on syntynyt niin kuin kerran 1000 sukupolvessa ja se pystyy niin kuin luotsaamaan maailman sitten niin kuin hyvyyteen ja tällä. Ja sitten itse saatana siinä taustalla sitten häärii kuitenkin. Tämä mies, eli tai saatanan kätyri toi äijä, kun se on tullut rottana sinne kaupunkiin pyörimään. Joo, Charles Dance näyttelee tässä. Ja mä muistan itse asiassa Charles Dancein kaikista parhaita. Tai ensimmäinen, mitä mä muistan, niin siis Alien 3. Se niin yksi äijä. Last Action Heroin pääpahismies. Se silmäpuolimies. Mä en nyt oikein osaa sanoa, en mä tiedäkö sä, mutta niin, olisiko tää sen ensimmäisiä, ainakin amerikkalaisia elokuvia? Ei olla joo. Niin. Siis ei ole tietoa sinänsä eikä tullut. Tosi karisma äijä. Joo. Ja sit siinä on semmoista tietynlaista semmoista raffeutta, tiedätkö että jos se sanoo, niin se sanoo sen. Sä uskot sen, että se sanoo. Karismaa ja siis semmoista niin kuin auktoriteettia ja niin kuin. Siinä on muuten vähän samaa olemusta kuin Christopher Lees. Vähän semmoinen niin charmia. Pelottava ja charmikas samaan. Sen ei tarvi korostaa olevansa kova jätkä, kun sä tajuat, että se on kova jätkä. Se pelkästään se tuijottaa. Milo on toinen. Milo. Meillä on Milo, meillä on niinku itse Dracula ja sitten meillä on Milo, tanskalainen dealer. No joo, mutta anyways, se on takana sitten on tämmönen itse saatana ja Eddie Murphyn täytyy lähteä sitten tämä
aasialainen naissidekick mukanaan. Se vähän niinku palkkaa täällä. Niin. Lähtee hakemaan Tiibetissä sitä tikaria. Siis tää oikeesti tää tarina on ihan hevon paskaa, niin jos tätä alkaa miettiä. Niin, mutta niin kun haetaan taikatikaari, mennään takaisin, palataan Los Angelesiin, oliko se San Francisco kuitenkin. Ja siellä sitten otetaan tämmönen mittely sitten hyvä ja paha välillä, koska tää pahis on kidnappannut sen buddhalaisen Golden Childin, jota se yrittää syöttää tätä veristä puuroa. Se voi uhrata sen, että pahuus saapuu maailmaan. Kyllä. Joo, en mä tiedä. Siis, Tää oli toinen. Tää oli monesko leffa tää oli Eddie Murphy? Tää oli varmaan 6. vai 7. No mietitään, eikö se Trading Places sitten on? Perfect Weapon. Niin, Beverly Hills Cop, että olisiko tässä? Näin, joku 4. Niin, että aika varhaista uraa. Joo, ja tää on jo toinen floppi. Tai tämähän ei ollut katsojaluvultaan floppi, mutta tää oli elokuvana floppi. Joo, ei tää oikeesti. Siis mäkin aina olen luullut, että tää on ollut floppi, mutta siis kun mä tossa ennen kuin te tulitte, niin kattelin ei tää suinkaan ollut mikään floppi. Eli siis tää oli muistaakseni 86 vuoden, niin oliko tää 18 niin kuin box office? Siis, no 25 oli budjetti. 25 miljoonaa oli budjetti ja teki takaisin 80. Niin, ja maailmanlaajuisesti se oli 140 miljoonaa. Ei siis ihan ok menestys. Ei tää nyt mikään Beverly Hills Cop ollut, mutta niin, kuitenkin ok menestys ja näin. Mutta kyllä tää varmaan... Ja siis tohon aikaan toi raha kelpasi jo. Ja toi oli jo oikeata voittoa. Se oli oikeata voittoa. Ei siinä varmaan oli kaikki Paramountilla tyytyväisiä. Niin, aivan varmasti. Mutta niin, ehkä sen jälkeen... Onko tää ei ole niin semmonen, varmaan kenellekään semmonen elokuva, kun mietitään Eddie Murphyn elokuvia, niin tää tulisi kellekään ekana mieleen. Tulisi varmaan viikana. Niin. Mulle tulisi nämä 2, etenkin Perfect Weapon, jo mä en edes muistaisi sanoa. Ei, siis joo, mutta voiko sitä edes laskea Eddie Murphyn filmistä, koska sehän on niinku jälkeenpäin liitetty. Niinku, siinä on, hei tuut hassuttele vartin verran, me leikataan niinku niin, tähän ja leffaan. sitten täytyy muistaa, että siihen Perfect Weaponissa niin Dudley Moore taisi olla vielä isompi tähti. Niin. Se, joo, mutta niinku, tää on niinku, sinänsä niinku, siis okei, mun mielestä tämä idea on ihan hauska. Siis mä tykkään siitä, että Eddie Murphyllä on ollut niinku rohkeutta lähteä. Että hän haluaa olla, niinku, että otetaan vähän tuosta itämaista filosofiaa ja siis semmoista mystiikkaa siihen ja hän lähtee Tiibettiin ja näin. Mutta sitten se no joo, niin kato, kun tässä on näitä ekstroja, mä kuuntelin ne ennen tässä nyt, tää on sinänsä hieno julkaisu, niin täällä on kaikkea tämmöistä, niin kuuntelin näitä ekstroja, niin käsikirjoittaja sanoi, että hänen tarinansa on aika lailla erilainen, mikä sitten lopulta päästi filmiin. Sehän oli sen jälkeen, niin kun oli kuvauspaikkoja käynyt kattoon, niin sillä aikaa sitä tarinaa oli kirjoitettu uudestaan monenkin ihmisen toimesta. Ja mä veikkaan, että myös Eddie Murphy on adlibannut paljon niin kuin näitä juttujaan sitten tänne niin kuin tällä. Että se on vähän niin kuin jatkuvasti niin semmoinen kummallinen niin kuin cocktail tässä. Että tää on tämmöistä niin kuin Eddie Murphy-komiikkaa, mutta myös siis tää tarina on itse asiassa aika tämmöinen synkeä kuitenkin. Että lapsi kuolee, lasten juotetaan verta ja pahuuden voimat on tällä ja ihmisiä kuolee tässä. Niin kuin. Siis tässähän on hyvä tarina. Siis tässä on ihan oikeasti hyvä tarina, mikä niinku, tässä, tää leffahan kusee totaalisesti vittu dialogian osalta käsikirjoituksen. Siis, tässä on niin paskaa dialogia. Siis niinku ehkä se mikä tässä ei niinku, siis mun mielestä niinku, siis tää on niinku tämmönen tonaalisesti niin kuin ihan hakusessa. Onko tämä niin kevytmielinen elokuva, tämmöinen viaton, hauska perhe-elokuva, vai onko tämä oikeasti tämmöinen niin vähän niin vakavaottainen thrilleri-elokuva idän mystiikan pariin sijoittuen? Niin näin. Koko ajan niin tässä on hirveä tämmöinen riitasointu. No siis komediaahan se tässä hakee, koska siis ihan koko ajan se pistää tekemään niitä Eddie Murphy, niitä tiettyjä manöövereitä, mistä hän on niin todella tunnettu. Esimerkiksi tämä nauruta. Ja sitten se vetää joka kohtauksessa sen ja se alkaa ihan oikeasti kääntyä vastaan. Että kyllä niin kuin Eddie Murphystä niin kuin jotain muutakin voi irrottaa kuin niitä viton tiettyjä manöövereitä. Se oli ilmeisesti mennyt sillä lailla, että Eddie Murphy oli tykännyt tosi paljon tästä alkuperäisestä jutusta, mutta sitten kun ne oli alkanut kehittää sitä eteenpäin, niin sitten oli joku hoksannut, että ei se meidän pitää saada Eddie Murphy-juttuja tähän, koska tämä on Eddie Murphyn elokuva ja sillä oltiin menty sillä. Ja tämä ei nyt valitettavasti oikeasti kauhean hyvin toimi, niin kuin tämä cocktaili mun mielestä. Olisi pitänyt vaan
Eddie Murphyn olisi pitänyt itse pitää siitä linjasta kiinni, että hän ei tee niitä omia manöövereitä, ottaa sitten täysin pesäeroon omiin elokuviin. Siis koska tässä oli helvetin hyvä runko tehdä hyvä toiminta, jännitys, seikkailuelokuva. Siis sillä vähän niin kuin, tiedätkö, että älä yritä olla Axel Foley. Älä, jep. Että niin kuin, yritä olla niin kuin enemmänkin vaikka niin kuin Indiana Jones. Kyllä. Ja alussa se vähän niin kuin tuntuu onnistuvan. Kyllä, joo. Mutta sitten jotenkin se alkaa se moottoriturpa käynnistyy siinä. Ja sitten kaikkiin tämmöisiin ihmetilanteisiin, missä selvitetään sitten, että selvitetään ulos sillä, että hän niin kuin vetää niin Jöveriksen oman niin kuin karakteerinsa siinä. Ja sitten tässä on tämä romanttinen love interest, niin vaikka tää on hyvän näköinen ukko kyllä, mutta en mä usko. Mä en tiedä mistä tää on. Mä en yhtään tiedä kuka hän on. Mutta niin kun, siis tää taisi olla se hänen ensimmäinen elokuva. Mä en tiedä, onko se ollut missään muista, mutta en mä kyllä saa mitenkään kemiaa näiden välillä. Se tuntuu kans vähän niin kuin päälle liimatolta. Ja tuntuuko sustakin siinä, kun se tuli tämä Tibet-vaihe siinä niin kuin siis siinä niin kuin lähempänä 50 minuuttia. Siinä on se varmaan 20 minuuttia siitä Tibetistä. Niin tää pysähtyy ihan täysin. Tää menettää niinku, siis se on oikeastaan ihan ok heikkouksinenkin se, kun se on siellä Los Angelesissa, se pitää sitä moottoripyöräilijöitä turpaa näin, mutta sitten kun se menee sen Tiibetiin, niin tää vähän pysähtyy. Ja menee niinku urilleen tällä. Kun ton leffan niinku pitkin, kun sä katsot tätä leffaa läpi, niin sen suurin ongelma on se, että se ei jaksa kiinnostaa. Se on se, ja sitten se semmoinen niinku, tietynlainen niinku, tyylitiedottomuus, että mitä yritetään tehdä, on se iso ongelma. Mutta nämä kaikki, mitä nyt on saatu pois alta, niin täytyy sanoa hyvääkin tästä kyllä. Ensimmäisenä, mitä tulee mieleen, mikä tässä on kiistata parasta tässä leffassa, musiikit. Musiikit on vitun kovat. Ihan, siis tosi niinku tällainen niinku, ehkä mukaansa tempaava biisi ja siis niinku hyvin, se sopisi johonkin erilaiseen filmiin paremmin. Tässä niinku ehkä olisi kaivattu vähän niinku low-keympää musiikkia tässä, mutta niinku sinänsä itsenäisenä teoksena on tosi hyvä biisi kyllä. Tai siis niinku sikermää erilaisia kappaleita tässä. Joo, ja sitten tossa soi rätti. Niin, siis metallia. Ja Joo, sitä on uskottavaa glam rockia. Joo, siis musiikille tässä ei ole mitään vikaa, mutta se pitäisi vaan olla erilaisessa elokuvassa. Se musiikki ei sovi tämän tyyliseen elokuvaan mun mielestä, mutta se niinku ehkä sopii myös tämän niinku riitasoinnon kanssa tähän. Okei, vittu, tässä on tämmöisen tyylien niinku tämmöinen sekamelska, että heitetään kaikkea, hämmennetään vähän. Suurin ongelmahan tässä on, että kun ne ei tiedä, mitä ne tekee. Just näin, joo. Ja sitten hei, toinen mikä pitää sanoa, niin siis täällä on ihan hyvät tehosteet. Siis ILM:n efektit, eli tässä on tää ihan hyvä kohtaus tää, missä tää Eddie Murphy pomppii siellä noiden paalujen päällä. Tässä on tää ikuistettu. Itse asiassa mulla on jotenkin hämärä muistikuva. Silloin kun tää on tullut elokuviin tai videolla, niin mä oon nähnyt jonkun ohjelman killinä. Ja siinä on just ollut se kohtaus, missä se pomppii siinä paalujen päälle. Mä otan, oi jumalauta, varmaan paras elokuva ikinä, mitä on koskaan tehty. Ei varmaan koskaan. Mutta mä en itse muista, koska mä oon nähnyt tän. Että tää on varmaan joskus tullut telkkarista, mä oon sanonut, okei. Mä oon nähnyt joskus vittu 10 vuotta sitten varmaan. Joo, mutta siis olin mä sen sitten DVD:llä nähnyt ja näin. Siis mä haluaisin tykätä tästä enemmän ja niin kuin sanoa, että tää on tämmönen unohdettu, väärin ymmärretty klassikko, mutta ei tää kyllä ole mun mielestä. Ne oli niin päälle liimattuja ne kommentit ja tälleen, että tämä olisi voinut hyvinkin olla ihan jollekin täysin ventovierailu ukolle tehty elokuva, mikä sitten on jälkeenpäin kirjoitettu niin kuin noin one-linerit Eddie Murphyn suuhun. Tässä voi ehkä sopia vaikka niin kuin Indiana Jones elokuvaksi. Niin kuin, tää ehkä enemmän, mutta niin kuin ei Axel Foley osa niin kuin 1.5. Olisihan se ollut mielenkiintoista nähdä, jos niin kuin George Miller ja sitten Mel Gibson niin kuin synkän tarinan tästä näin. Niin. En tiedä minkälainen siitä olisi tullut, kyllä joo. Mutta jälkeenpäin turhaa jossitella. Sinänsä hyvä niin kuin julkaisu kyllä kaiken kaikkiaan, että niin kuin, kuvanlaatu oli tosi hyvä. Todella hyvä. Dolby Vision HDR löytyy ja siis tästä extroja ei me nyt yhdessä niitä katso, mutta mä päivällä aikaisemmin kuuntelin ne läpi, niin siis varmaan joku 3 tuntia kaikennäköisiä erilaisia haastatteluja. Siis ihan mielenkiintoisia juttuja, niin kuin esimerkiksi niin kuin,
näistä, miten ne on tehty ne maalaukset, ne mattepaintingit. Okay. Niin siis kaikki tosi hyvän näköisiä ja siis erikoistehosteet nämä stop motion hommat ja nämä niin kuin, mitä tämä kaikki sisältää. Niin siinä oli semmoinen tölkkikohtaus, mikä tölkki alkoi tanssiin. Se oli hienosti tehty. Meidän se oli todella siis sujuva ja sitten etenkin tällaisella kuvalaadulla se saatiin vielä todella hienon näköisesti. Joo, kyllä. Kyllä, eli teknisesti ihan ok, mutta leffa nyt jää vähän puolitiehen. En mä tiedä, heitetään nyt arvosanat niin. Saaks mä vai? No, mä sanon 2 tähteä. Joo. Ja se on semmonen solid. Ja se mä olisin kanssa niin halunnut, koska se oli niin täydellisen ajankohta ja sitten kun se musiikki lähti tulemaan, alkutekstit lähti tulemasta, ei saatana ja se ensimmäinen kuva vielä tuli, nyt lähtee. Nyt mä oon muistanut tän ihan väärin. Siis mä olin kans siis sanotaan että ennen kuin lähtee sinne Tiibetiin, mä ajattelin, tää on vähän kummallinen, tää on vähän ehkä niinku tää Eddie Murphy jutut ei välttämättä ole ihan kohdilleen, mutta niinku tää on kuitenkin ajankuvaa niinku sillain, siis kaikki nämä Los Angeles jutut ja nämä tällaiset. Kaikki onnistuu hyvin ja musiikit erityisesti, mutta sitten kun ne lähtee sinne Tiibetiin, niin ei saa. Mun mielestä tää ei enää palaudu niinku sellainen urilleen sen jälkeen, vaikka siinä on ihan hyviä juttuja sen jälkeen, niin, mutta siihen meni vähän fiilis, että mutta siis tämä oli aika älytön elokuva. Oli jo siis silleen, mutta jos me puhutaan älyttömistä elokuvista samana vuonna tulleesta, niin kyllä niinku Big Trouble in Chinatown vie tuossa älyttömyysfantasiassa voiton. Että siis se on selvästi parempi filmi. Ja myös on Howard the Duck, joka on eräiden ihmisten suosikkielokuva. Raulille terveisiä. Joo, ei mitään eiköhän mä roiskaset tälle kans myös 2 tähteä, että ei pysty enempää antaa, että sen verran niin sekametelisoopaa tässä on kyllä kyseessä. Mutta kyllä malliesimerkki taas hienosta julkaisusta paketista. Yes, jep. No niin, mutta hei, sun vuoro. Kerro meille, mitä mieltä Golden Childista ja oletko katsonut tämän kyseisen julkaisun? Me lähdetään katsomaan seuraavaa settiä. No niin, morjes. Moro.